Mikäs tämä tämmöinen paikka, jossa auton hälyttimetkin soi ja... Jäskipaikka. On. On. Tällaisia jäätelöitä. Niin. Joo. Eli terveisiä Orivedeltä. Joo. Joo. Pysähdyimme tuohon Oriveden S:lle vähän jäätelölle ja tästä olisi tarkoitus jatkaa matkaa sitten Pukalaan. Sitä lähdettiin sitten Oriveden keskustasta ja kyllä me kai tuossa navin avulla sinne osataan. Oi, mikä auto tuli vastaan. Iltas vähän aikaa ajan auto. Joo, laina-autolla ollaan liikenteessä. Pohdittiin, että osataanko me nyt kääntyä oikeaan suuntaan tästä näin sitten. Saatte kääntyä. Joo. Tie muuttui niin pehmoseksi, että ei sinne ole menemistä meidän pikkuautolla. Se ei tuossa näy, mutta tuon mäennyppylän takana niin se meni ihan mössöksi siihen, upposi jalka siihen mössöön, että ei ole sinne menemistä autolla. Ja me kokeillaan lähteä käveleen tonne päin. Tuo tie menee myös ihan vetiseksi mössöksi, mutta eiköhän sitä jalkasin pääse. Syy tähän tien pehmeyteenkin löytyi. Täällähän on ihan paikat osin jäissä. Täällä on ihan talvi. Muistimet jalka. Nyt saa siellä lumipallo. Siinä on Minintaboxista. Olisikohan 8 € valjaat, GoPro-valjaat. On ihan laadukkaan oloset. Nää on kumijoustavaa tämmöstä, mutta mä oon vatsalihasta kasvattanut, niin en tiedä sitten mahtuuko ne mulle. Kokeillaan. Jos mahtuu, niin saatte jotain timelapsia sitten tästä meikäläisen rintakehältä. Tossa se on nyt mukavasti vatton päällä. Tää on tämmönen tummy gam. Todettiin, että hanskat, tumput olisi ollut hyvä ja... Lippalakki jäi muuten kotia. Se on pipapääs, mutta minä olisin voinut ottaa minun miltekin lippalakin. Tässä gimbaali sitten hankkia, niin sen saisi tähän kiinni. Itseäinen kunnon hökötys. Kunnon hökötys, kuule. Tai sitten gimbaali tuohon reppuun kiinni. Ja sitten vaikka semmonen Mavic pistää sillain seuraamaan, että se olisi tuolla 50 metrin korkeudessa ja seuraisi meitä automaattisesti. Saahan sitä haaveilla. Joo, saa. Mä jotain päätän, niin mä yleensä toteutan sen. No joo. Näkyy. Tuo sinivuokkoja kivasti. Siellä täällä pilkistää ja valkoisiakin sinivuokkoja. Valkoisia sinivuokkoja eikä oo. Siis ne ei ollut valkovuokkoja. Ei ne valkovuokkoja. Oliko? Oli. No, kun mä koitin selittää just tossa, että meillä on mökillä valkoisia sinivuokkoja. Ne on albiinoja. Ei, kun sä sanot, että sinisiä valkovuokkoja. Ei, kun valkoisia. Niinpä sä selitit. No joo. No niin mä ehkä selitin, mutta mä tarvitsin, että ne on sinivuokkoja, mutta hyvin vaaleita sinivuokkoja. Ne on albiinoja. Naavaakin tippunut maahan.
Täällä oli väkeä enempikin, mutta sitten kaikki otti ja lähti. Pelästyvät meitä. Olipa menossa vielä johonkin mun oikeesti yöksi johonkin. Joo. Mä luulen, että me laitetaan vähän pökköä pesään tuohon se hiipumaan päin tää nuotio. Savuttaa kovasti. Mitäs me tänään syödään? No mitäs muutakaan? Paddakkia. Niin kuin aina. Siinä on siinä saanut pintaa. On tää rapsat saada toinen puoli. Joo. On tää. Ilta muuttui tällaiseksi ihan leppeäksi. Ja tulet on sammutettu ja tuossa oli tämmönen hassun näköinen sammutustonkka. Ja sammakkokaan ei pelästynyt liiaksi, vaikka haettiin vettä tosta noin. Ja sitten me lähdetään takaisin tonne. Mennään vähän toista kautta takaisin autolle ja ilmeisesti siinä on vähän hiekkatietäkin käveltävänä. Ei me kai sitä sitten kuvata sen enempiä. Vai jos jotain mielenkiintoista vastaan? Niin... No ehkä sitten, mutta mukavaa jos viihdyit matkassa mukana. Niin. Joo. Tää oli nyt vuoden eka metsäreissuja. Joo, ja lisää on toivottavasti luvassa. Joo. Saatiin ainakin tuossa, kun tässä nuotiopaikalla oli muita ihmisiä, niin saatiin hyviä vinkkejä paikoista. Voi että kun muistais nyt ne kaikki paikat. Niin. Joo. Mutta tää oli muuten hyvä paikka tällä. Tässä oli tää nuotiopaikka ja tuo puuvaja, mutta vessaa ei ole ja toi oli sitten toi puuvajan takunen tossa sillain niinku aika miinotettu. Mutta tällaisiin tunnelmiin täältä Pukalasta. Moi moi!